No niin, moro vaan kaikille, se on Make täällä ja tervetuloa tosiaan vuoden viimeiseen videoon, ja tällä videolla meillä on mietteet ES Energy Drink, niin kuin ESS 2019, ihan lopussa, huomennahan se on 2020, hyvää uutta vuotta siis. Mut siis nyt kuitenkin tää ihan jääkaapista just, kun oikein kiiltää punainen tölkki, oikein siis näyttää tosi hyvältä. Katsotaan. Mitä mä lähdin näkymään? No ei mitenkään, mutta haisteta. Ihan sairaan hyvä haju siis oikeesti. Tää ja Megaforce haisee vaan tosiaan. 9+. On tavan hyvä. Et suosittelen kaikille. Jos et ole maistanut, niin maistakaa nyt ihmeessä. 2020 viimeistä. Sitten kun katoit ja nähdään ensi vuonna. Kiitos tästä vuodesta. Moro. Moro.